tuossa alhaalla oli semmoinen jätetty kolme ikonia sinne maahan. Mennäänkö polkua eteenpäin? Tosta käydään kattoon tuolla. Tästä näkyy tuo uimaranta. Aika mielenkiintoinen. Joku käynyt täällä hommissa. Mitä? Joku käynyt hommissa täällä. Käyn tuossa vasemmalla. Oota tässä mua. Tuu mukaan. Tuu kattoo. Tuu vaan. Moro. Joo, täällä isot taukiot tulee. Joo. Wow. Tuu käymään. Tuu kattoo. Täällä on tämmönen asuinrakennus. Tuu, käydään täällä. Tuu tänne. No, anna minulla olla, minä katselen rauhaa.
Olisiko näissä asuttu sitten? Joo. Onneksi tuli muitakin, niin ei pelota. Joo.